ja marinestore.fi. Toimitusjohtaja Kari Karlsson aloittaa veneilijä verkkokauppa, mutta miten sitten verkko soi ensimmäinen suoraan polvisuojiin. Ja sieltä haetaan 5 pistettä yläkulmasta, mutta pomppii ja kolmas menee ohi. Näin marinestore jää pisteittä. Sieltä löytyy muuten venetarvikkeet jollasta jahtiin ja Viking Linesta viikonloppu veneilijää vasten. Kuljetusliike Suvinen on perustettu 1917. Tapani Suvinen ei ollut ihan alusta asti mukana, mutta on kova kiekkomies. Ensimmäinen viuhuen oikealta alas ja tietysti hänellä on myöskin aikaisemman suorituksen paineita. Hieman 4 pistettä on. Tällä kertaa ei vielä yhtään rintapanssariin Kolahti maalivahdilla. Pikkasen siellä on vettä, ei anneta sen häiritä. Pienet riplaukset ja sieltä takuu varma 1 piste. Ja tuolla alakulmalaukauksella Tapani Suvinen ottaa 1 pisteen lisää. Ja kokonaispisteet tällä hetkellä 6 pointsia. Ja Suvinen Oy ottaa tässä erävoiton. Nämä kirjaa myöskin sitten DNA Lounais-Suomen yritysmyynnin myyntipäällikkö Tero Sjöruus tuonne kirjoihin ja kansiin.